Tämä on tarina eduskuntataloon kohdistuneesta pommiuhasta. Elettiin 90-luvun loppua tammikuuta. Istuin saunassa, saunan lauteella, kun ylikonstaapeli tuli ilmoittamaan ennen vuoron alkua, että Pekka nopeasti kamat päälle ja auto alle ja kohti eduskuntataloa. Pistä radio päälle, kuulet siellä lisää. No saavuin sinne pelipaikoille ja sitten kävi jo selville radioliikenteestä, että siellä on pommimies pakettiautolla 200 kiloa räjähdysainetta. Lähdimme seuraamaan tätä henkilöä. Kaiken kaikkiaan tämä seuranta tuotti minun auton mittariin 650 kilometriä. Ja se huipentui aikanaan Etelä-Savon huoltoasemalla henkilön kiinniottoon. Muistan tarkasti, kun kaveri sanoi, että kun nappasimme takapäin ja kaadumme maahan, laitumme myssyn silmille, että raukkoja olette, kun tulitte takapäin. Siinä loppuvaiheessa ennen kiinniottoa soitin kotiin vaimolle ja kerroin rakastavani häntä ja perhettä. Kova keikka oli.